Hei kaikki! Ootteko kuulleet uutiset? Me paljastetaan salainen maailma teidän jalkojen alla. Vilkkaiden katujen alla on piilossa putkien ja tunneleiden verkosto, joka on suunniteltu viemään jätteet pois ja pitämään kaupungit puhtaina. Amerikan viemäriverkostot ovat kuin maanalaisia moottoriteitä, jotka on rakennettu käsittelemään miljoonia litroja vettä joka päivä. Ja tässä tulee hauska fakta. Jotkut näistä tunneleista ovat niin isoja, että niissä voisi ajaa autolla. Insinöörit käyttävät painovoimaa jäteveden liikuttamiseen, joten se virtaa alamäkeen puhdistamoille. Ja kuunnelkaa tätä. Yhdysvaltojen ensimmäinen viemärijärjestelmä rakennettiin Chicagoon vuonna 1856. Joka kerta kun vedät vessan tai avaat viemärin, olet osa tätä mahtavaa järjestelmää. Joten ensi kerralla kun mietit putkitöitäsi, muista se uskomaton suunnittelu, joka piilee aivan maan alla. Kiitos katsojille ja pitäkää putket puhtaina.